en osaa juoda. Mä opettelen. Jaha, jatkoajalle meni ensin kolmosrunni. Satanan Pekka. Kus Eetu menee pelit? Kus menee pelit? Joo. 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 Joo, ei. Ei se oo kiva. Steam alkaa sillä, että mä syön ja katon ensin peliä. Laatu kontenttia. Mut ensin on näyttäis olla tiukkaa vääntöä. Kolmas rundi ja jatkoajalla. Tässä tulee väistämättä vähän tyhmä olo, kun tulee tällaisen laniympäristöön, missä on niinku 20 muuta ja ne kaikki pelaa samaa peliä, sitten mä tuun tähän pelaamaan jotenkin omaa peliä. Mutta vähän niinku varmaan ensimmäiset ihmiset, jotka on puhunut kännykköihin. Samanlainen idiootti olo. Täällä mä vaan pitää puhua itsekseni. Tämä kaadoin myös tällaista persikkaruokaa mun syliin. Tuoksui ihan persikkamehulta. Mhm. Okei. Okay. Pitäis vaan päästä näkeen, mikä mulla on täällä amazingi. Noni, nyt mä näen chatin, jos ei joku juttelee. Hyvää perjantaita vaan kaikille. Hyvä. Dinner of Kings. Sitten mulla on tästä persikka mömmöä. No niin. Jumalauta, ensin vie. Should we get this gas back to the fuck Fedra gate? Yeah. Se mun heppaa. Voinko mä reddet tyylisesti vaan viheltää mun heppaa? Niin mun heppa meni. Heppa. Siellä. Nonni.
näin tosta. Tosta katsottiin karttaa. Okei. Columbia Streetille asti. Paitsi että hetkinen muun, mä kannattamme tästä aavassa. Tässä jotain mielenkiintoista. Tää näyttää mielenkiintoista. Nothing else. Nope. Pääsiköhän tonne jotenkin kapuamaan. I would like to. Tää on CS-mähinä käynnissä. Looking for an angle. No, there's none. Härsyttää, kun tuonne tekis niin mieli mennä. Mun on kyllä pakko, ennen kuin mä nyt lähden mihinkään, niin mä käyn tsekkaa, mitä tuossa sillan päällä on. Koska se on varmaan se ratkaisu siihen. Koska siellähän ei tässä ole käytyä muuten ollenkaan. Pakkohan sä kertoo. Mitä sä nyt pyörit? Kuolee väke. Ei se missi vei. Kyllä, ei se vei. Is. Military got their ass kicked here. WLF. These guys don't fuck around. Pääsisinköhän mä tosta jotenkin tonne päin. Ehkäpä näin. Ehkäpä loikkimalla. Mä taas unohdin, että tässä pelissä voi hyppiä. Dude! Easy jump, don't worry. Worrying's in my blood, so... Keskityin liikaa tuohon teidän paitsiin. Noni, this is the way. Ei mä halu... Ei pitää kärryä. Ellie? Yeah? Do you know what you're doing? I think so. If I get to the bonaris. Sweet bonares. I'll read this later. No, I'll read now. Cool. Mitä mitään muuta. Voisi tulla tuonne alhaalle kyllä vastaan suoraan ne tyypit. No niin, tuli alhaalle odottaa, mahtavaa. No niin, tuli sekin nyt, sen pitäisi tosta jää kaivelemaan, jos niitä ei kato. Lisää persikkaa ratastellessa. Well, that was an adventure. Haven't found anyone yet. Hey, it's a big city. We barely started looking. Yeah, I know. Just thought we'd see one of them by now. Okay. Here we go. Persica juice. All right.
Alright. I got it. You put in the code. Moikka Mikko. Hey, these old generators are pretty fitting. Might take you a few tries of... Oh. Sorry, go on. Menikö nothing. Kotia vai onko kämpillä? Mitähän mä teen? Mitähän mä meinaan? Mikä mun ajatus oli? Elikkä se, mitä se nyt siis sähköstää, jos mä unohdin kaiken. Niin tämän. Ja nyt ilmeisesti tästä painamalla voi tapahtua jotain. Ai mä tarvitsen sen koodin taas. Hirvittävän aggressiivista mun ympärille. Sen oli, se oli tää gate. Tossa. Joo, menit porukoille, aivan. Elikkä, mikä tää edes oli? Musin varmaan ensin selvittää, mikä gate tämä on ennen porukojen kautta. East 2, okei. Okay. Hyvä. East 3, 4, 5. Just waiting for us. Sitten mä vähän ressasin tästä, mä oikein rupesin miettimään, että kun tästä on pelin teema, joka on siis käytännössä kosto, eli Joelin kuoleman jälkeen, niin se voi olla vähän aika raskaaksi semmonen teema, mutta aika hyvin on löytänyt tän niinku Wolf. Kumppanin kautta. Oh yeah. Kautta sen, että se pysyy semmoinen tietynlainen niin kuin keveys. Koska jos olisi itekseen reissaamassa, niin se olisi aika vaikea säilyttää sellaista niin kuin boogieta. Mun mielestä tää on niin kuin tosi hyvä tapa. Tai just tämmönen Red Dead-tyyppinen. Se rupeaa kattoon sisälle, että onko siellä jotain niin kuin kurkkiä tosta, mutta ei siellä ole. Redditissä oli paljon semmosia mestoja, missä mihinkä ei oikein ollut mennyt päästä mitenkään, ja sitten ne... Sitten ne niin se oli oikeesti jotain sisälläkin. Kaiken maailman klippauskeinojahan porukka siihen löytyi. Kyllä tuota kuin Broforcein pelaaminen täällä. You see that? Infected just hopped that fence. Oh, means we can get in that way. Shouldn't we hear gunshots or something? Selkeästi. I don't know what's going on. Selkeästi ei oo porukka enää paikalla. Tuokin on harvinaista, että tääkin on niinku uusi ominaisuus tässä pelissä, että noin niinku loikkii tolleen aitojen yli. Pakko vielä katsoa, mitä täällä on. Täällä ei ole mitään, niin mä oon pettynyt. Ei täällä vissiin oo. Minkähän se mun ystävä meni? Siellä ruokaillaan. Oh.
Jukaa vaan pihalle sieltä. Chääädepori. Se meni poikki. Ja tota, animaatiot on kyllä kovaa kamaa. Okay. That's that. Nää siis nää... Nää on niin brutaaleja, tästä muutaman sanon noissa arvosteluissakin, että... Noin saakeli brutaaleja kamaa, noin kuolema, tai noin mitenkä porukka menee paloiksi. Yksi kuoleman animaatio on tullut ja siinäkin niinku verisuonet lähti niinku... Jänteet lähti purjeskaulasta. Että hyvin selkeä K18 peli. Sanoisin, että selkeimmästä päästä. Että tää onkin niin jännä tasapaino, että tää on peli, mitä suosittelis kaikille, mutta ehkä sille, kelle tätä ei voi suositella, on ihmisille, jotka ei siedä väkivaltaa. Mikä on sääli, koska tässä saattaa menettää niinku tosi kovan peli, hyvän pelikokemuksen niinku sen takia, että ei vaan pysty. Ei vaan yksinkertaisesti pysty. Kattoon tällaista kamaa. This one's fresh. And he's got one of those wolf patches. Guess they didn't make it out of the gas after all. That's good, right? If those fuckers who killed Joel got taken out by some random infected, then they'd still be dead. I'm not sure that's justice. Might as well grab what we can while we're here. Tuon vähemmän kaikki voipa toi Molotov cocktail, kuin mitä se oli ykkösen, mutta se on varmaan ihan ok. Ei sen tarvitse ollakaan. Mutta tota, mä vain totuin, opin siitä niin kovasti tykkäämään. Ottais Final Fantasy 7 remake-mallista, tässä voisi heittää vähän dartsia välissä. Mutta ei nyt kuitenkaan. Se tässä on niinku tässä pelissä varmaan kaikkein oleellisin se, että ei liikaa haaskaa resursseja niinku yksittäisiin taisteluihin, että tota toi äskeinenkin esimerkki just, että mä sain Molotovilla tapettua näistä, kun ne oli tässä ruokailemassa nämä tyypit, ja sitten mä pääsin sen yhden yllättäen puukolla, ja sitten toi kompanion ampu toisen. Ensimmäinen asia, mitä mä aina tein, on tämä. Siltikin niitä vitun jumpscareja tulee koko ajan. They've been shot. You recognize them? No. Maybe someone else killed these guys. The infected just wandered in. Mä oon tosiaan tällaisella 20 hengen lani-sessiossa, kun tynnyrilani, jota täällä tota Seinäjön AMK:lla. Täällä on CS-mähinät käynnissä tosta vieressä. Mä voin tässä pelaan isisseen. Hey, Last of Us. Well, if we need any more, we know where to get it. Bro Force näyttäisi olevan käynnissä. Joka on kyllä lajeista jaloin. Ei kuulu kettää. I recognize this one either.
Se on jännä, mulle tämän pelin yksi suurimmista niin kuin, mielenkiinnon kohteista on nimenomaan tämä tarinallisuus ja tämä luuttiminen ja... Tämä on niin kuin, kovinta paskaa meitsille. Ja tosiaan noin taistelut on sitä niin kuin, pakkopullaa, missä toki ne onneksi aika lailla sitten kehittyy pelatessaan. Pikkuhiljaa. Ei onnistu mun persikan syöminen ollenkaan. Nyt tulee. Au! Ei saatana. Mitä? Ei mitään. Ei mitään. Onko täällä mulle mitään? Änpäri. Pitääkö joka huoneeseen tulla perässä? Kysynkin vaan. Hetkinen. Hei. Mistä vetä nyt on muuttunut? The fuck happened here? Tommy did this. Niin, se this? Joelin veli. No way. That was definitely him. He's one of the ones that killed Joel. There's another one over here. Kukas tämä ystävä oli? I don't recognize him. Mikä siinä lukee siinä? Siinä vieressä oli joku koodi tai joku. He was using them against each other. How? Joel told me about this. You ask this guy a question. No, this is samalla kolmioleipää kuin tarina etenee. When you ask this guy, and if the facts match, you're telling the truth. If not, you fuck him up. Muistatko Mikko ton? 7302. Hammer. Aina ennemmin vasara kuin joku patukka. MC vasara. Tästä vissiin vaan alas. Mun onkin muuta kakkeksi. I know you said Tommy had a rough past, but fuck. I know. Are you okay? It wasn't pretty. I don't want you to think bad of Tommy. Ellie.
I had my sister's killers tied to a chair, I'd do worse. I hear you. Ymmärsinkö mä oikein, että alas. Fuck Fedra Gate. East 1. Mikäs toi? Mitä toi? Vilttikär kattaus. Elikkä nyt mä oon niinku... Pääsenkään mä täältä. Taas yks generaattori. Keskittyy. Siellä oli löpyä. And I got this. Big question though. Where does this take us? Tällä varmaan se 7-0. Joo, istykkönen ihan kyllä se oli toi. I say we find shelter and we set up camp. Maybe somewhere high up so we can scope out the area. I like that idea. Okay. Let's look for an open building. Preferably with no infected. Or WLF. Wolves. Whatever. I still have some of those almond things left if you're hungry. Not really. You should eat something. Oh my god. What? I sounded like my mom just now. I'll be fine. Vittu kun pelästyt. Get the other! Don't lose her! Go! Farewell, Shimmer. That was fun. Didn't think I'd ever see you again. How'd you find us? I asked about a dude with a bitch scar across his face. It's funny. How many came with you? Just you two? You can't stop this. Jordan! You're supposed to be out looking for the other one. The fuck is this? You know the smuggler that we killed out in Jackson? Yeah. This girl was there. What? They're coming after us. That's why Nick was fucked up like that. We gotta get her to Isaac. We gotta tell him exactly what's going on. Yeah, well, I just got off the radio with Isaac. And we got a new man. Kill all trespassers. Hold up. That doesn't make any sense. Direct order, man. No, let's talk to her. Let's figure out what she knows. I don't give a fuck what she knows. You saw what she did to the others? You have no idea how many people she might be with. This might be an ambush, I don't care how many people she's with. We will find them. We will kill them. Can you just think for yourself for a quick Jordan, second the right fuck now? Out of can my you... way. Dina!
On kova. On pirun kova. Moikka, Fusto. Are you okay? Mostly. Ellie. Ellie. We should go. Somebody would have heard the gunshots. Look. She's one of them. Come on. Look at that leader. Was there a TV station on that map? I don't fucking know. Come on. Yksi kritiikki, mitä tämä peli on saanut, että se ei ole niin, niin semmoisia selkeitä pahiksia. Mikä on mun mielestä vaan hyvä, koska en mä... Semmoinen mustavalkoinen pahis tyyppi, niin... On helvetin kyllästyttävä. Okei. Fuck. Okei, nouse nyt. Good night. Nosta vaan, nosta vaan. Nosta back. Let's go. How many guys did you see? Enough. We gotta get the hell out of here. Se oli joku vihu, mutta se olikin se oma. Nothing to loot. Nothing to loot. Hyvin selkeä ammuskelupaikka. It was this way. Move up. Clear the rooms. Ja se tulloo, piip. On the left! To the left, to the left. Taasko mulla vittu healthi loppu? Perkele. Moikka lyrtsi! I'm here! Lyrsi, selitäpä mulle. Käytin kautta juoskeltu jättiterrassa. Minne se tuli? Ja selitä mulle nyt, Lyrsi, onko tää, aukeeko tää VLF-järjestö? Onko se jotenkin sukua Fireflysille? Onko tää irrallinen? Mä oletan, että tässä selviää myös toi, miksi nyt tiesi Joelin nimen välittömästi, niin nyt se oli niinku tavallaan välitön kirosana se Joelin nimen mainitseminen. Niin. Ehkä selviääkö ne vielä paremmin vai onko tää vain jotakin, mitä mä oon missannut? Et halua kertoa, okei. Okay. Elikkä se tulee ehkä selviämään. Kenties. I want stuff. Do you have stuff for me?
I want your stuff. Jeesus, 900 paikkana. Mitäs Yodalle kuuluu tänään? Ruohikkoa tarkoittaa pelisuunnittelu mielessä, että tulee vihuja. Sehän on laki. Koitan tällaista. Eikä se kuollu siihen, perkele. Mielenkiintoista nähdä, että pystyykö tää peli tekemään jonkinlaisen twistin tähän. Tähän on ruohikko hiipimis ylikäytettyyn. I will shoot you in the head. If you let me. Mikä se mun kaveri? I used to have a friend. Up there! More of them! Down there! This was not what I was trying to do. You're in my way, woman. Takas. Perkeleen healthy. There's a lot of them. I told you. Vähän päiviteltiin, että hyvät festerit on peruttu. On se kyllä kans melkoinen peto. Kyllä susista on kauas tultu. Tiili. Mä innostuin vähän liikaa tiilestä. Päkkei paimenta Annina järjestä. Taustalla kuuluu luontoääniä. Hey, hey. Hey, you too. Trespassers gone. What?
I'll check over here. You sure she's not on the street? Demoissahan on näkynyt se. How would she get down there? Semmonen mekaniikka, missä nää vetää niinku maan alta jengiä pois. Siinä on ollut hyvä murhapaikka, mutta... Niin tarkastaa näitä alustojakin. Väärä ammus. God damn. Get them from the side! Comb this entire area. Niitten teikmallisesti hän tekis mieli tästä vain pudottautua kiipeilemään, mutta... Moikka, koala. Joo. Kylmälainen munkit on varmasti kova alkamaan. Mä en oo käynyt sen kahvilas hyvin pitkä aika. Persikka. Tyyppi ounas, mä katoin. Mun vieressäni on CS nuori osuja. Sergei in the making. Mitä? On. Katoitko Mia muuten ensin matsia? Tää katso kukaan ensin matsia äsken. Joo. Tässä tulee vähän samanlainen fiilis, kun tiedätkö, ensimmäiset kännykän käyttäjät on silleen ollut tyhmä olo, kun ne puhuu itsekseen jossain tilassa. Tai yleensäkin niinku headsetti päässä olevat. Se voitti. Jatko rundeilla. Kolmannes kierroksessa. Onneksi nyt tuli vähän jotakin edes lootteja, koska olin todella niiden tarpeessa. Se on aika hauska, että tässä kun tätä peliä pelaa, tai näitä tämän tyyppisiä pelejä pelaa uudemman kerran, niin sitten on paljon konservatiivisempi näiden matskojen käytön kanssa, kun tietää, mitä tapahtuu suurin piirtein seuraavaksi. Mä esimerkiksi muistin Last of Us 1 sen yhden semmoisen vesikohtauksen, missä on todella hyvä, että on vähän jotain niinku esineitä, koska muuten siinä on ihan liris siinä kohtauksessa. Tuu näyttää taas viiksiä, joo, näytä niitä. Oi, ihana. What about this? Onne. Hei taas kaikki. Hei. Jokipin katsojat. Hei. Tervetuloa seuraamme iloisen. Täällä pelataan Pro Forcea. Se on kyllä. Let's try it. On. Huh?
We gotta get away from this school. Now. There has to be a way down the street somewhere. Ei noin nopeasti saa mennä, kun mua kiinnostaa, että onko täällä mitään loot-juttuja. Ei täällä vissiin oo. Tästä pitää hyvätä. Seere! Kun sinne apokalyptikan levy. Selkeesti apokalyptikan levy. Onpas täällä ihan mullin mallin. Se on muista mielenkiintoista tässä post-apokalyptisessa maailmassa. Parkkonen tuli tuolta Komsilta terveisiä striimistä. Takaa sit terveisiä. Niin siis se, että miten paljon löytyy niinku viinapulloja. Suomessa eikin päivänä. Taas Pleikka kolmonen. Toinen Pleikka kolmonen spotattu, siis originaali Pleikka kolmonen. Mä saan persikkaa suuhun. Kiinnostaa, mitä pelejä. Ka! Katsotaan, että siellä oli Panda Patrol. Mä voisin itse löydä muuten vetoa, että osa näistä niinku lautapeleistä ja itemeistä, mitä, tai kaikkia tällaisia, niin varmasti on semmosia toistuvia vitsejä näissä Naughty Dogin peleissä. Siinä on jonkinlainen tuplamonitorisetuppi. Bullets for my Valentine. Ei tuolla ole vähemmän kuteja. Pidetään toi. Yksi mistä mä tykkään tässä on tosiaan se, että toi itemit on koko ajan semmonen niinku... Muistat, että se on hirvittävän tyydyttävä craftaus kautta loot-meininki, että... Sit niillä oikeesti niillä luodeilla on hirveästi merkitystä, että itse ei haaskaa väärässä kohtaa. She's one of them. Fuck her then. Read the letter. Jordan, Isaac's got us posted up on a 2-week at the TV station. Scars spotted in the area. Here's something to hold you over, Leah. TV station. You think she's still there? We gotta find out, right? So... by all these tall buildings. Mia missä sen tota. That way. Jos Mia on kuulolla, niin se tota kun se räjähti se hepalamentiin siitä, kun se kuoli siis se Shimmeri. Let's go get Leah. Niin se oli, mä oikeesti säpsähdin ihan like a motherfucker siinä kohtaa. Oli todella vittu iso säikähdys. Eli toisin sanoen hyvin sijoitettu sellainen. Niin nythän meillä ei ole enää heppaa. You good? Joo. Ja sitten muutenkin koko se sen jälkeinen panttivankikohtaus, niin oli kans hyvin tehty. Niin mä siitä Mia puhuin tässä aluksi, mä vähän olin tässä itekseen aluksi, niin ääneen mietin sitä, että kuinka tärkeä toi kompanion on tälle, tämän tyyppisessä pelissä, koska vähän niinku ykköseskin. Tarinankirjontavälineenä, koska sulla muuten tästä tulee niin raskassoutunen tarina, että se on vain puhdasta kostoa. Ei mitään muuta, että sen takia toi, että tuolla on toi tyttöystävä mukana, niin tekee tästä monin tavoin sulatettavampaa tästä. Niin kuin, että sitäkään porukka ei ehkä tunnu niin kuin ymmärtävää, että se on tosi tärkeää, että sillä on joku tuossa vieressä.
Muuten se olisi vaan puhdas semmoinen kohtotarina, mikä on tosi yksitoikkoinen ja puuduttava. Ja tämä peli on saanut jonkun verran osakseen sellaista kritiikkiä, että tämä on vähän niin kuin turhankin rankka ja raskas. I can't believe they just attacked like that. These people are not like us. What if we've been refugees? What if we, I don't know, had intel they needed? Ja se ja tosi usein niinku peleis en tiedä, ennen Last of Usia ja ennen God of Waria, niin tosi usein pidettiin näitä niinku tällaisia mukana hengaajia niinku tarinaan sellaisina niinku hidastajina tai semmoisina raskaina tekijöinä. Niin tää on kaikkea muuta kuin tuo hyödyllinen toi. So they let you go. Yeah, well, they did beat the shit out of us. The one guy, Jordan, kicked my face in. Yeah, but why do you think that they didn't finish it? It doesn't matter. They fucked up. They did. I see a room. What was the name of the girl? The one in the TV station? Leah. Was she the one? She the one with the braid? No. Only thing I remember about her was the sound of her crying over that sadistic fuck's face when I sliced him open. Mulle tulee Last of Usista ykkösestä vain yksi semmoinen kohta mieleen, missä oli tällainen vähän niinku pieni mini open world hetki, ja se oli siinä sen yhden jätken kanssa vaellellessa, jonka kanssa työnnetään se auto liikkeelle lopuksi. Siinä on ne koirat. Niin mun mielestä tässä on niinku heti kättelyssä useampia, että ne on todennut, että ihmiset ehkä tykkäs niistä. Että saa joko jatkaa suoraan tai sitten saa, niinku jos haluaa olla suoran viivan pelaaja. Fuck is this? Tai sitten saa. Se oli hiirenloukkumekanismi. Cool. Cooli ulio. Missä mä näin? Jossain tässä oli asioita siellä. Travel on life. Koiru. Toi on muuten sama koira kuin siinä mun mielestä siinä se Employee of the Month kuvas. Ellei mä oon ihan väärässä. Saat olla väärässä. Se tuollakin oli joku tommonen. I know what she knows. Find out where the others are. Go from there. Ei tänne kyllä pääse. Sielläkin mä näin, että oli sisällä jotain. Yeah. Any of this jogging memories of stuff Joel said about his past? Nothing new. What are the chances he did stuff that you don't know about? High. He wasn't very big on sharing. I wonder what Tommy's been saying all this. You probably know more about all the people Joel crossed. Rockefeller. Huh. Kato vielä, ettei täällä ollut mitään. Nope. Tämä missasin täysin. Mitäs mä sitten upgradeasin vähän? Faster health kits.
sitten siinä on... Toi aika hyvä. Toi aika hyvä. Toi aika hyvä. Toi on tosi hyvä. Great. Ei, ei täällä ollut mitään sen kummempaa. Okei. Okay. Sieltä yläkerrasta vissiin mennään sitten tota... Vähän niinku tonne sieltä pääsi koikkelehtimaan tonne taakse. Se on kaikkein jotenkin omituisinta mulle on se, että tää on semmonen pelityyppi. Tämmöset niinku... Nää ei oo yleensä semmosia, mistä mä niinku hirveesti innostun. Mutta tämän kohdalla niinku tällaiset niinku... Musta on tullut vanhemmiten aika laiska open world pelaaja. Mä niinku tuskastun sellaisessa tilanteessa, missä pitää lähteä kattelemaan joka suuntaan. Tässä tapauksessa nää ei mua ärsytä kyllä. Somewhere in this area. And for sure she ain't a scar. She was riding a horse. Not a scar. Well, the scars are probably gone. Huomaatteko nyt mä hiputtaudun pikkasen täällä kattoon ympäri? Kuule se jouska, tai se nuoli, nuolet käytös tässä tilanteessa. Moikka Miika. Hei, onneksi olkoon, mä kuulin huhun, että teikä sai duunin sieltä pääkaupunkiseudulta. Perkele, kun niitä on paljon. Motherfuck these motherfuckers. Veljekset ne meni. Great success. Hither. Someone's messing with us. Is it? Spread out. Let's go. Watch yourselves. Hey, on the right. Messää sinne. Check in the shop. I'm on it. Aika siisti seurata näitten tota dialogia. Täällä. Shit.
Watch my back, sano kyttyrä selkä. Se löytää sen naisenkin sieltä. Probably. Se on kiertämässä takas sinne. Se, mikä oli katolla toi jätkä. Tää on tosi paskamaista, että yrittää kokeen katsoa vähän ympärille, että missä. Tarkistetaan se ruumi sun takana. Tois tosi hyvä idea. Nyt koko maailma tietää. Mä oon Paulani Piiko. Where are the fuckers? Mä en tonne open maastoon kyllä nyt haluaisin lähteä seikkailemaan. Siellä tulee luorista. Otan persikkaa tässä, kun mä odottelen. Tuo niin siis, että ne kattoo niinku rekkojen alle. Ne oikeesti niinku yrittää löytää. Tai toi on niinku uusi ulottuvuus, tää maataso ja... Minkä se meni? Ja sitten toi... Myöskin toi... yleensäkin hyppiminen, kiipeileminen kuulostaa tosi yksinkertaiselta videopelin konseptilta ja hyvin käytetyltä, mutta Last of Usissa uusia juttuja. Mun mielestä on vähän niinku Metal Gear -henkinen toi ryömiminen. Missä ne menee? Mä en haluaisi millään ruveta ammuskelemaan, koska ei mulla ole siihen oikein luote. Eikä lihaksia. Selkeä riski. I'm sorry. I'm sorry for taking your life. I did not want to do this. I did not want it to come to this. Nyt on aika olla harvennettuna sitten lauma pikkuhiljaa. Vielä pari velikultaa täällä pyörii. Tuolla on yksi. Parkkosin kädet rupee tärisee, kun se pelaa. Joo, ei ollutkin aika rankkaa paskaa. Se sen kuolema. Noni, onkohan täällä vielä jengiä? Kyllä täällä varmasti on vielä joku. I don't think so. Good. Sneaky. Nää on aina kivoja, kun pystyy nirhaamaan tolleen sneakisti, koska vaikka siihen meneekin aikaa,
Niin se on mun mielestä tämmösen peli-immersion kannalta parempi. Plus luodit. Plus healthi. Plus mun henkinen hyvinvointi. Miika, ootko vielä muuten mestoilla? Pakko kysyä. Ennen kuin karkaat, niin mä olisin halunnut kuulla sun mielipiteen siitä Joelin kohtalosta, että mitä sä olit siitä mieltä. En mä tiedä, onko sä niinku seuraavassa keskustelua tämän pelin ympärillä. Hey, right. Mitä? Oh, hello. Joo, siis tästä pelistä on ollut valtava määrä keskustelua, se Joelin kohtalo vähän niin kuin vuosi. Vuosi verkkoon. Ja se siitä oli siis valtava määrä siis sellaista niin kuin, siitä on seurannut semmoinen butthurtin määrä, kun on tavallaan ihmisten mielessä tapettu, niin keskeinen hahmo pelistä, että... Minkä ne meni? Mitä helvettiä, mihin ne meni? Just ne oli tässä. Joo, siis ei mutta siis lähinnä se mielipide siitä, että oliko sun mielestä Joelin kuolema niin kuin johdonmukainen, kun... siinä mielessä, vai oliko se semmoinen niinku pettymys? Oliko sun mielestä hyvää vai huonoa tarinankerrontaa, jos sun pitäisi niinku sille antaa tuomio? Maybe we could head down there. Yeah. Mun mielestä se tavallaan oli... Tästä... What? Tästä keskusteltiin tosi paljon. Mä kuulin myös klikkereitä. Joo. Niin. Siis se keskustelu... Tai mun mielestä se on johdonmukainen liike, koska Joel siinä ykkösen lopussa... Siis murhaa väkeä. Mistä näissä peleissä pitäisi enemmän olla sitä yhtä aikaa niin kuin vihuja ja näitä klikkereitä? Joo, kyllä se antaa tälle hahmolle niin kuin oikein motivaation. Missäs ne on nyt ne siskokullat, mitkä näitä ääniä pitää? Onko ne niinku tuolla niinku oven takana? Okei. Okay. Voisin periaatteessa ottaa ne tuolta pihalle. Tekis mieli hirveästi selvittää tommonen. Ei ollutkin helvetin hyvä. Niin se on sama kuin jos porukka olisi niinku ottanut butthurttia niinku Ned Starkin kuolemasta. Ees nyt matalaksi, mitä sä teet. Hitto, Mia, voiko tässä avata ton oven ja usuttaa ne? Älä meikkää. Että mä haluan koittaa tätä. Mä niin haluan koittaa tätä. Kattikaa. Mä heitän pullon tohon. Noi. Kato. Sieltä tulee.
one infected. Laitaan ne keskenään taistelee. Katsokaa. Hyvä, hyvä, hyvä. Menkää. Me. Sitten päätin kiivetä auton päälle. Mennä syömään. Mennä ruokaille. Olipas nyt vähän sääli. Niitä oli siis kolme. No ei, ne tappoi ne. It was fun while it lasted. Mutta nyt mä voin mennä sen komeroon. Nyt ne nimittäin on poistunut ne velikullat sieltä. Mutta noin muista siistejä kohtia, missä sä pystyt niinku tavallaan taktisesti pistään. Mutta tässä ei nyt vain ole hirveästi iloa, mutta kyllä nyt infektit nyt kuoli ainakin, jos ei muuta. Niin ne on niinku aivan mun lempikamaa näissä peleissä on, että silloin harvoin kun pääsee tekemään noin, että ei tarvitse taistella välttämättä, vaan voit niinku pistää ne toistensa kimppuun. Dr. STFM. Q. Tämä olisi ollut vähemmän miellyttävä komero, kyllä mennä ehdottomasti. Sitten kun olisi aikaa jäädä kattoon näitä kaikkia, mitä näillä seinillä löytyy. Koska näistä varmaan löytyy vähän kaikkea. Okei. Okay. Selvä. Missä on vihu? Miksi pitää tällaisen äänen? Noni, ei muut ku öitä, Miika. Tuo on kyllä ihan paskamainen kohtana tämä. Tonne mä niinku haluisin. Niitä on näköjään 4. Mä en halua ampumaottelua. Fuck. Okei. Näkeeköhän se kaverin ruumiin? Olet takaisin ottaa aurinkoa. Useampia.
edelleen 4. Tekis mieli heittää toi trap-maini tohon. Eikö se pitää jättää, joo. Siitä ei pääse yli. Tääkö tässä vaan ruvetaan ammuskelemaan? Mä oon ehkä vähän kyllästynyt. Tässä on vähän tämmönen paskamainen niinku. Nyt kun ei oo nuoliakaan, niin... Tästä vain pari päänahkaa. Mitä pystyy sitten ampuu. Kato just video, missä Kivirekkö se 5-vuotias lapsi on kartinkia täysin. Joo, se on... Hänellä on... geenitekijät kohdallaan. Perkeleen vaikeeta. Nimittäin tuolla sisällä olevat tyypit, niin väistämättä tulee... En mä pysty mitenkään ottaa takedownia tästä. Kyllä mä en voinut ammuskella. Selustaa jotenkin. Kauheita osujia. Good night. Sleep. Tight. Vittu mä oon kova. Näetkö kuinka kova mä oon? Kuinka vitun kova mä niinku osaan ollakaan. Jeesus. Tällä niinku PlayStation tähtäyksellä tämä peli ehkä huijaa laadukkaammin pelaajaa ajattelemaan, että se osaa oikeesti ampua tatilla. Counter-Strike kuumentaa tunteita vieressä. Täällä ei mitään luutittavaa, ja sitten mulle tulee paha mieli. Pentele. Äijä! Okei. Okay. Vittu, nää on siistejä nää animaatiot. Juman klavita. Juman klavita, kun on siistejä. Siis se sitten oikeesti, se on niinku Red Deadissäkin, että se asia niinku fyysisesti muuttuu. Mitenkin tähän mukaan lisäät? Okei. Okay. Fire rate. Stability damage. Jep. Why the heck not? Oh yeah. Ei. This is what... No. Give me stuff. All of the stuff.
No more stuff? Okay. Mä en oo varmaan, meninkö mä edes oikeeseen suuntaan, mä en vain sinne suuntaan, missä on tuota vihuja. Joka on yleensä niinku pelisuunnittelu se suunta, mihinkä pitää mennä. YouTubesta löytyy jonkun verran semmosia videoita, missä näytetään Naughty Dogin tapaa rakentaa, tehdä niinku levelisuunnittelua, mitenkä ne ohjaa pelaajaa. Silleen aika tyylikkäästi oikeeseen suuntaan. Täällä on niin varmasti joku vitun. Ei. Okei. Okay. Slushy. Okei. Okay. Se niistä tyypeistä sitten. Mikäs mä tää mennä? Where am I supposed to go? Ei. Mä yritän ottaa karttaa, mutta sitä ei ole. Okei. Okay. Ei, tää oli vain tämmönen luuttimismesta vissiin. Mä en oikein nyt muuta osaa sanoa. Eikä! Ilmeisesti tänne suuntaan pitää mennä. Eli aivan turha reissu tavallaan. Toisaalta pääsipä upgradeaamaan asetta ja Shen Shellosta. Look around. Heipä hei. Okei. I don't know what to do with myself. Da-da-da. Okei. Okay. Tuolta ei olla pääsemässä yhtään mihinkään. Ehkäpä täältä pitää työntää joku asia alamäkeen, koska tässä on tämmönen hyvin mielenkiintoisesti sijoitettu alamäki. Or no? Mis täällä on? Hitto kun nää on niin siistejä nää kasvustot näissä kaupungeissa. On niinku aidosti näyttää siltä. Ja tää oli myös ensimmäisessä Last of Usissa semmonen asia, mikä ne keskittyy paljon, että miltä kaupunkiympäristö näyttää, jos niinku luonto pääsee ottaa vallan, ettei siinä kauaa mene. Ei mene kauaa, kun niinku alkaa kasvustot niinku ihan kaupunkiympäristökin tulla läpi. Okei. Okay. Mä oon nyt vähän kans hukassa, että mihinkä pitää mennä. Muistaaks sä Mia clearanneesi tän talon? Tän huoltoaseman. Ehkä täältä pääsi johonkin. Ehkä mä vaan missasin jonkun reitin täältä. Tää tuntui nimittäin siltä suunnalta, mihinkä tässä oikeesti pitää mennä. Hello? Ei. Nope. Tuolta mä niinku tulin. Tässä kohtaa oli ne tyypit, mitä mä hetken vaklailin. Ai vittu, minipuske. Tapoin kaikki ja menin jonnekin. The Mia Lyra story. Tapoin kaikki ja menin jonnekin.
Hetkinen, siellä on bank of something. Oh, tässä on vielä. Täällä on kaikkia tällaisia siistejä mestoja, mitä... Tässä on varmasti hyvin suoraviivainen tapa mennä tämän pelin läpi. Ja vähemmän suoraviivainen tapa mennä läpi. Man, I can't believe this whole area is gonna be empty soon. I still don't understand why the fuck we're falling back. Whoa! It's them! In the store! Us! Yes, it's us. Don't let her escape! Hey, juokse! Run, girl! Don't get around. That's not nice. Mistä vitusta? Se oli paskaa, että ne käveli suoraan syliin. I'm not trapped. I'm here. Tuu sinne. Tuu sinne, sinne on hyvä tulla. Where be the assholes? Fuck me. Seikkailen. Hengittää raskaasti. Siellä. Hello. I am here. Maha. Maha camp. Where? Auton läpi saakeli. Good. Kuteja ei kauheasti enää oo, mutta... Olipas se taas. Ja siis ja tästä ehkä niinku uupuu se, että kun alkaa tutkimaan. Mä nimittäin muistan, kun se antoi sanoa jonkun, että down there, toi companion. Ja sitten mä lähdin sinne huoltoasemaan clearaamaan. Ja tota, se vähän niinku...
vähän niin kuin sitten meni hukkaan se reitti. Että tässä pitäisi olla sellaista aika paljon selkeämpää pinpointtausta sitten niissä tilanteissa. Kun ei ole mitään karttaa, tässä tilanteessa ainakaan ollut mitään karttaa, niin... Kumpi voitti, kumpi tiimi? We gotta get through this checkpoint wall. Joo. Those buildings are on the other side. Look around. Huonommat voitti. Must be a way over. Mä niin haluan mennä tuonne ylös. Tuolta pääsee. Täällä on nyt jälkipelit käynnissä. Hey, I think it's this way. Joo, mutta ensin pitää luuttia. Voi tyhmää, kun ei voi ottaa pöydän. Se ei voi vain kurottaa pöydän yli. Pakko mennä pöydän toiselle puolelle ottaa. Itemit. Mut sekin oli äsken siistiä, että oikeesti toi kumppani niinku oikeesti autto. Että ei ollut niinku ihan täysin yksin. Täällä on puolet porukasta hirvittävän katkeralla tuulella hetken päästä, kun toiset voitti. Fuck yeah! Onpa kiva olla vähän istumassa lanimeiningeissä, vaikka tässä omaa peliä pelaankin, mutta kiva vain kuunnella. Määrätöntä spekulointia siitä, että kuka tappoi kenekin. Tästä okay. Me tultiin nyt niinku läpi, joo. Yeah. Se on myös mukavaa, että täällä mä oon niin kyllästynyt tähän kuumuuteen. Mia taisi jotakuinkin sanoa, että voi kun tuli se talvi. Mä oon hyvä samaa mieltä. Mä oon niin, siis mulla oli tänään aivan täysin energiat nollas. Että ei vaan niinku, ei vaan pystynyt mihinkään. Sitten mun päätä rupesi särkemään, mä yritin juoda vettä tosi paljon ja mä oon pittu liikaa. Mun mielestä on lupa valittaa. Mä en valita kylmästä. Ikinä. Tästä mä vittu valitan. Hey, that round building. It looks like the TV station from your map. Yeah. Come on. I don't know how I would have done all this without you. Look at you. Shut up. I never would have let you do this by yourself. What the fuck was that? I ran into a trap. A what? Explosive traps. Watch where you're walking. Okay. Siinä on näköjään lisääkin niitä. Kutsutaas noi veljekset tähän lähelle. Tutu. Selkeästi tästä osiosta on sanottava, että tämä on niinku jo nyt isompi peliosio kuin mitään Last of Us 1, eli tämmöinen niinku hyvin pitkä yhtenäinen
maailma. Tällaisia ei ollut Last of Us 1 kyllä juurikaan. Kohta pitää ruveta taas käyttää noita aseita, koska nyt alkaa olla taas täys varasto. Ei, tosta ei mennä. Joo. Tästä tulee semmonen itekseen höpöttelijä fiilis vähän. Joo, sinne. Aha. Entä nää kaupassa pienen kasan torintuulettimen päätin, että vaikka rahapussi on enemmän pölyä kuin rahaa, niin ei kiinnostanut, otin mukaan. Joo, kyllä siis mun elämäni on täysin pelastanut tuulettimet. Joka paikka, missä mä vietän aikaa nyt tällä hetkellä, niin niissä on oltava. Vittu, kattokaa kuin hienon näköinen, kattokaa nyt. En mä tiedä välittyykö tää niinku siinä striimikuvassa, mutta on kyllä järjettömän komea. Taas näkymä. Kauanko mä oon striimannut? 1,5 tuntia. Kyllä mä nyt vielä 1,5 tuntia ainakin verran. Shit, Ellie! Fuck. I'm okay. Come on. I don't want to think about that right now. Onkohan muuten Elli oppinut uimaan? Ai semmosellakin uspituulettimella. Might be a good way to deal with the hordes. Yeah, that'd be smart. Täällä on tuo pankki. Tank mode. We put up signs warning them. What if they can't read? We'll make drawings. You know, like a foot tripping over a wire and then big fire. I bet I could build them. I like you. I want it in writing. I met this guy once in the Jules. Tripwire to whole town. How do people get around? It was just him. Wait, he lived alone in an entire town? He had trust issues. Joo, se pieni tuulenvirran voi olla hyvinkin ratkaiseva. Look. Do you think it is? Someone who wants us to feel her love. You think she's related to the wolves? I don't know. It's kind of fucking weird. Mikäs tästä? Pääseekö tästä jonnekin? Ei tästä oikein pääse. Mä ajattelin, että täältä olisi päässyt kiipeämään, mutta... Ah, loot. Kuinka paljon Mia tästä tulee niinku tästä? Tässä pelikerrassa tämmöisiä asioita, mitä sä et oo spotannut, mitä sä niinku, kun sä oot tavallaan mennyt tämän kahdessa päivässä. Niin. Miten paljon tästä tulee sellaista matskua, mitä sä et muista ollenkaan? Koska sun pelikerta on kuitenkin sen verran tuore. Edelleen, että se on ihan kiinnostava tietää, että kuinka tota eri tavoin tämän pelin voi läpäistä. Okei, nyt tässä on kyllä jotain varmaan naruhommia tai jotenkin vastaavaa näkisin, että varmaan pakko olla, koska mitenkäs tästä muuten mennään. These were all shot. Okay. Heppuliini. Look. It's Tommy's. Oh. Tommy's heppa. You okay? Yeah, sorry. It's just the smell. All right.
Joo, siis mä en pysty pelaamaan niitä uusia Assassin's Creedejä, koska ne on, niinku, ne on tavallaan mennyt siihen suuntaan, mitä joku niinku justiin, vaikka nyt joku Falloutit ja siis ne on sellaisia niinku RPG-pelejä nyt. Ja mun mielestä se ei ole Assassin's Creedin ydin, muista Assassin's Creed on lineaarinen pelikokemus parhaimmillaan. Ja mä en, niinku, en ihan kauheasti saa niistä irti. Ihan samaa mieltä. Ja niitä on kehuttu kauheasti siitä uudesta suunnasta, minkä ne on ottanut, mutta muista se on todella puuduttavaa pelata jotenkin vitun noutotehtäviä kerta toisen jälkeen. See the TV station? Yeah, it's that way. Uphill. Joo, ei. Ei siis, ei vaan pysty. Ei vaan pysty. Toinen, mihinkä mä en pystynyt, niin oli tota... Noi. Whoa. More bodies. More shot. Mä yritin Death Strandingia pelata, mutta mun olisi niin vittu pelottamaan. Mä en pystynyt siihen. Ne oli niin vitun ahdistavia ne. Ja muutenkin siis mulla on ollut Metal Gear Solid 5, mä pelasin läpi. Mut siinäkin mua se Kojiman tarve tehdä sellaisia vitun kauhu, paniikki, juoksukohtauksia, niin ei, not for me. Solid barricade. Okay, well, stop. I see it. Tripwire. Whoop, I don't see that. Sorry, lähellä. They're all over. Probably for infected. Still. One wrong step. Yeah. Let's be careful. Tässä pitää olla helvetin tarkkana, ettei niin kävele. Joo, mä tiedän myös, että siis se suunta, minkä ne pelit on ottanut, niin se on niin kaukana, mun on pakko muuta paskoottaa. Joo vaan, koska. Syyt. Niin se suunta, minkä se sarja on ottanut, niin ei vaan oo niinku mua varten. Ah, uusi penkki. Tässä on laitettu näitä niinku peräjälkeen. Silleen, että jos joku missaakin sen vähän piilopaikan, missä mä kävin murhaamassa kaikki, niin tässä oli toinen sellainen. Loot for me? No loot? Okay then. Tää on nyt joku kultti juttu. Ui! Taas mä menisin, unohtanut tripwiret. Kukaan mennään kävellä niin. There's that silver lining. This tall grass is making me nervous. Yeah, they're getting tricky to see. Haluan mennä kattoon sitä läheltä, saakeli. Smart. That works. Yeah, I've seen Joel do this. More of this stuff. Huh. Niin tää on tää sama kämppä. Täällä olisi ollut se reitti, mitä tää olisi päässyt. Okei, se oli oikea reitti. Mua kiinnostaa, mitä täällä on vielä. I need something to throw at that. I think. Tästä mä vaan kierrän täältä. Like a motherfucker. Ostoskärry. Hyvin ahdistava, pimeä huone. Jonne mua ei huita mennä. Taas lähitaistelu on se numero uno käteen. Are you okay? Yeah. Yeah. Mä niin tiesin tän. Okay,
Watch Dogsit. Mulla on vaikeuksia innostua niistä peleistä, koska mä yritin sitä kakkosta hetken aikaa pelata. Ja se oli semmoinen jotenkin muka viileä, niin kuin viileä semmoisena 20-30 vuotta vanhan nuorisoterminä siis. On paras tapa, miten mä voin kuvailla sitä pelikokemusta. Kun se idea on niin hyvä, mutta se toteutus on niin köyhä. Okei, missä on mun vinkki tähän kassakaappiin? Make sure you take the envelope to the bank before Monday and made the combo. The last digits to Stacy's phone number. Hyvä, kone, niinku 655501. Voiko olla noin yksinkertainen puzzle? Ja sit mua vain ei niinku, siinä ei ollut mitään. Taas mä unohdin tän koodin, kun mä tein tän. Oliko se 01? Ja aina kun mä keskityin johonkin muuhun, että mä unohdin, mikä se vitun koodi oli. 655501, se ei ollut, mutta mä olin niin varma, että mä taas tyrin sen viimeisen. Okei, okay. Se ei siis oo. Haluanko joku googlettaa mulle, miten tää menee? Tässä on nyt joku. Se olisi ollut liian helppo puzzle näin, että se olisi vain tässä naapurikämpässä. Siinä on joku jäynyt tässä nuon. Koetetaas, joo. Koetetaas. Elikkä ykakone viiku googleta mulle Mia tähän oikea ratkaisu, koska mä en pysty luopumaan tästä kohdasta muuten. Cheattaa mun puolesta. Stacy's phone number. Thrift store. Vai onko tässä jotain? Hei. Tässä on niin varmasti vittu Stacy's puhelinnumero toi. Mikä on tässä? Katsotaas. 65. Joo, kato, kun se, siinä oli, paperissa oli mennyt se loppu. Elikkä se on 550123. Se on. 550123. Kato mun sit taas oikein. You help. 550123. Elikkä me tänne Stacy'n puhelinnumeroon. Kato se äskenen uusiksi. Pistinkö mä vaan väärin? Oliko se 550113? Am I wrong or am I wrong? Niin, se ei ollut siis toi. Elikkä se ei oo toi.
Elikkä sä... Joo, kyllä... Täällä syytetään toisiaan. Oi, oi, siinä! Kah! Koosteisi! Haha! 550133. No, siinä se oli. Elikkä sä näit tuon. Ja vielä varmistus, koska mä unohdan sen kuitenkin taas. 550133. Väärä suunta. Miksi tää meni kii? Ei, sä oot siellä, okei. Nolla yksi kolme kolme, eikö lukki? Motherfucker! Motherfucker! All of the stuff. I want all of the stuff. All of the stuff for me. Nyt mä kävelen tuohon tripwireen sitten tullessani. Se oli mielestäni mahtavaa, että ne se sanoi toi Elli, että Joel used to do this, kun siinä ykkösessä tosiaan tehdään näin. Siinä heitetään tota trip-vireä tolleen. Perkele noita penteleitä. Mistä mä nyt saisin jonkun heitettävän? Tarvitsen jonkun projektiilin tiilin. Mistä mä saisin sen? No sitten mä vaan ammun sitä, jos ei muuta. Sakuri. Okei. Okay. Hiton langat. Puhelinlangat laulaa. On tosi vaikea erottaa, jos siinä yhtäkkiä onkin sitä lankkoa. Hups. En osaa. We're not being subtle right now. Maybe Leah will come to us. Yeah. Or they might be waiting to ambush us. Moikka, moi, supernappi. Miten kuuluu? Seurasitko tänään Jalasen-ryhmän uskomattomia dramaattisia käänteitä? Siis se oikeastaan et ole missannut kauheasti tästä. Me ollaan siis, tässä on niinku, näette heppa kuoli, mutta sä näet sen vodista, se on, jossa, tässä on tosi paljon ollut tällaista niinku luuttimista, hiipimistä, taistelua, niin edelleen. Eli käytännössä et ihan kauheasti silleen niinku tarina mielessä on menettänyt, mutta tää joutui vangiksi siinä, kun se hevonen kuoli hetkisen aikaa, ja sitten toi toinen pelasti tän.
Joo, siis ihmiset voi kyllä kaikenlaista asioista ottaa kierroksia. Käytännössä Mia, siis mistä on kysymys, niin kyse on Facebook-mielensä pahoittamisesta. Meidän kotipaikkakunnan Jalasjärven Facebook-ryhmässä. Sitten tuonne pitää kyllä kiivetä katsoa, mitä täältä löytyy. Oli tuota semmonen omituinen vääntö, siis yksi tyyppi laittoi sinne, että lasten leikkipaikalla on liukumäessä jotain Coca-Cola-töhönää, ja sitten toinen isä laittoi sinne, että se oli niinku tavallaan kaupungin suuntaan semmoinen, että hei, käykää siivoamassa nyt on Facebookin kautta, sen sijaan, että oikeasti ottaisi yhteyttä kaupunkiin, niin valittaa Facebookista. Toinen isä kävi niinku, pisti viestin sinne, että otti kuvan ja käytiin siivoamassa, niin toinen isä oli silleen, että jotakuinkin, että pitääkö sitä nyt olla mainostamassa omia tekojaan täällä Facebookissa. Ja sitten sitä alkoi semmoinen typerä somevääntö. Tää on Facebook in essence. Fuck. Oh, it's brutal. Tommy do this? Let's get inside. Probably. Yo, I want my bow. Give me my bow. How do I get inside? Where is inside? How is inside? Okay. Jos tässä on Assassin's Creed, niin mä vaan kiipeisin. Joo, siis Facebook. Ja siis se, että kun tämä kyseinen kaveri, niin mä vastasin siihen vain, että valitsit taistelus. Koska nyt kun ihmiset taistelee joka päivä vittu Facebookissa jotakin asiaa vastaan. Esimerkiksi tämä vitun koko pingviinin jäätelyjuttu, niin kuin ei mua oikeastaan kiinnosta. Anteeksi, Eskimo-jäätelyjuttu, niin ei mua oikeastaan edes kiinnosta. Sillä firmalla on oikeus vittu päättää, mitä ne tekee. Aivan sama. Aivan vitun sama. Pitääkö kaikesta tehdä joku vitun show? Ai, tuolta pääsee. Jaas. Kohta liikaa luuttia. Fuck. Be careful. No. Ei, kyllä mä pidän mun Great Success-version. Wolf. Tässä on kyllä koko ajan semmoinen fiilis, niin kuin, tiedättekö, kun on niin kuin yksinkertaisesti vain yksiselitteisen hyvin tehty peli. Niin tässä on koko ajan semmoinen olo, että tässä tapahtuu jotain siistiä. Että se on niin harvinainen tunne nykyään, kun pelaa jotain peliä. Yleensä kun mä rupean pelaamaan keskimääräistä peliä, niin mulla on koko ajan semmoinen fiilis, että koskaan en mä kyllä jaksa tätä enää pelata. Ja tässä on koko ajan semmoinen fiilis, että haluaisin lopettaa. Okei. Ei mennyt rikki, mä halusin testata. Tuolta. Okei. Hups. Hupsista saakuri. Mouli. This is definitely not Tommy.
passage. Okay. This just happened. You think they're still here? I hope not. Keep your eyes open. Tällä on jonkinlaisen kultin kanssa tekemisissä selkeästi. Kultti kuristin kakarat. I'm so funny. I'm so fucking funny. Hei, voisiko se Mia tehdä tästä uuden arvostelun otsikolla kultti kutistin kakarat? Ei kuristin. Kultti kuristin kakarat. Yoda olisi erinomainen kulttihahmo mun mielestä. Mä haluan kiertää täällä ja katsella mikä meininki täällä on. There's a door. Which is not opening. Okei, selkeästi mua nyt ohjataan tässä pelisuunnittelun puolesta yläkertaan. Ja siellä ne varmaan sieltä sitten ammutaan ehkä alaspäin, jos mä nyt oikein veikkaan asiaa. Se on kauhistuttavan tiukkaa CS-pelailua käynnissä. Se on nyt semmonen fiilis, että kohta tapahtuu jotakin tosi ikävä. Miksi musta tuntuu siltä? No, en saa tuota nyt mukaan, vaikka kuinka haluaisi. Oho! Täynnä! What? Follow me. I am following. You. Ei sun mitään käy katsoa, mitä täällä on. Täällä on mitään. Okei, tässä on selkeästi seinän vierusta kiipeilykohta. Ala Uncharted. I don't like this. We're too exposed. We have to search all of it. I want to find Leah. Just be careful. Nope. I just wanted to reload. The office. Mä niin tiedän, että tässä on varmastikin noita pelitekijöitä ja suunnittelijoita näiden korttien esikuvana muitakin kuin se Druckmann. Ja tuon Druckmannin suhteen, niin se voi olla itse ironiaakin se, mistä Mia puhui eilen, se kortti. Ja mahdollistahan sekin on. Minnekäs sitten? Tänne vissiin. Thank you.
What is that? Miettii sitä siltäkin kannalta sitä Druckmannin korttia, että tuskinpa tällaiseen peliin, missä on niin kokonaisvaltainen visio niin kuin pelin ohjaajalla, niin tuskinpa tällaisessa niin kuin ihan kauheasti tapahtuu asioita ilman sen hyväksyntää. Niin kutina on vain semmoinen, että jos pitäisi feikata. Pitää oikeasti ruveta kuluttaa näitä perkelee luutteja, koska muuten mulla on kohta täyttä. En oo nähnyt uutta päivitystä. Ei, siis, kyllä se Me Too, siis YouTube-skenessähän se on ollut hyvin vahva nyt. Niin kuin, eikö se, se Angry Video, eikö se Angry, mikä perkeleen paska niin kuin YouTubea ja mikä voisi vähempää kiinnostaa. Niin se ainakin siis tosi paljon on ollut nyt taas niitä. Et tuntuu siltä, että oikein niin kuin uusi aalto. It's her. Leah. You sure? Yes. What? Guess the universe really wanted her dead, huh? Mä sekoitan nyt. Se Leahan ei ollut se tyyppi, millä sä pelasit alus. There's nothing on her. Hieno toimi Järvikirko, kun ihmiset osaa itse pyykiä arkanpaskaksi, mutta yhdestä paikalta ettei aina huudeta kaupunkiapua, vaikka perseen pyyhintä. Voi Jeesus. Okei, okay. Abby oli siis se hamo, okei. Okay. Tina. It's all of them. Hey, wait. That's New Jackson. Look at their fucking smiles. Se saa tästä tämmösen Kill Bill-henkisen niinku kostogallerian. That's her. That's cool. That's the one who killed him. Three down, right? Mä on oltava semmonen kohtaus, josta kohta tulee jengien niskaan. Yep. Shit. Yeah, we should get going. Well, she's dead. How do you feel? I'm pissed we couldn't talk to her. Yeah. But she didn't hurt Joel. It would have been pretty fucked up to make her talk. She traveled hundreds of miles to torture him. I don't care whether she held the club or not. I get it. Shit. Get down. Missä ne ystävät tulee? Missä ne on? Okei. Kun sä Mia sanoit tarkkana, niin viittasitko sä tohon, että tyypit tulee nyt niskaan, vai mikä se oli se, mihin sä viittasit? Tää oli hyvin semmonen taisteluhetken oloinen paikka muutenkin tää. Niitä on monta. Tuolla tulee yksi lisää.
Tää menee nyt ampumiseksi, siitä ei pääse mihinkään. Ei mennytkään, vielä. Toi tulee tuolta. Ihmettelee säkin tänne. Tuu tänne. Tuokin ihmettelee. Tuokin ihmettelee. Ah, joo joo. Että niinku tavallaan just se. No niin, nyt se tulee kans kattoo. Mikäs täällä on meininki? Kiss. Mut tässä siis jos tavallaan jos tätä peliä niinku miettii, siis mun mielestä on tosi tarpeellinen toi kostoteema tähän, että toi tuntuu joka ikinen näistä niinku murhista tuntuisi tosi niinku, se vaatii aika raskaan syyn. Mun mielestäni tällainen teema. Kohan noin sitten niin sanottuja skaareja, noin mitkä on tehnyt noin hirttohommat. Healthy full. Onko täällä vielä veljeksiä? Siinä on yksi. Siinä on toinen. Jaha, tuleeko sinne ylös? Lähellä. Pitäisikö mua ruveta ampua? Mä rupeen ampua. Here I am. Good night. Please let the bed bugs bite. Ah, siinä. Lähestulkoon tota jonkinlainen. And he's still standing. Kattokaa kuinka täyttekö kuinka vitu hyvä mä oon. Täyttekö kuinka hyvä mä oon. I hear more. This way. Mahtavaa, että tota. Mahtavaa, että siellä tulee yksi vie. Tiedetään missä mennään. Tää on niin, kuin niin paljon tyydyttävämpi taistelumekaniikka kuin siinä ykkösessä mun mielestä. Fuck me. This is not good. I'm going. Are you? Ja tämäkin oli taas niin hyvin tehty, että tavallaan tajusit heti pelaajana, että mitä tässä tapahtuu, että pitää lähteä niin liikkeelle. Yritin huutaa. Täällä on niin varmasti klikkereitä, ettei mitään. Spores ahead. Masks. Okei, tähän on hyvä lopettaa.
Mä jatkan tästä nyt 2 tuntia vartti pelattua. Kannattaa katsoa se, mitä siinä tapahtui ennen. Kiitos mukana hengailusta ja hyvää yötä. Mä jatkan täällä jotain. Moi moi.